Siinä on hyppyjärjestys. Aika käsittämätöntä tosiaan, että ainoastaan kolme paria on mukana. Ja tosiaan Villo Kormos, Sofia Reisinger, vanhin pari, 25- ja 26-vuotiaat kilpailijat, hävisivät voittajalle alkukilpailussa 25 pistettä, mutta Venäjän pari Petukova, Timo Sinina, vain 2,28 pistettä Kurjopan parin takana, joten kyllä tästä kilpailusta jännittävä tulee. Viiden hyppykierroksen kilpailu siis naisilla tietysti on. Ja ensimmäiset kaksi hyppyä ovat määrätty vaikeusasteeltaan 2,0, eli tasan kahteen. Siinä saa pari hypätä ihan minkä hypyn tahansa, vaikeammankin, mutta joka tapauksessa kerroin on aina tuo 2,0, mutta todellisuudessahan se tarkoittaa sitä, että missään tapauksessa kukaan ei tee mitään vaikeaa hyppyä, vaan ensimmäiset kaksi hyppyä ovat hyvinkin helppoja. Näin alkaa siis naisten 10 metrin kerroshyppyjen parikilpailu. Kolme paria vain mukana. Villo Kormos, Sofia Reisinger Unkarin edustajana aloittaa kisan alkukilpailun kolmosena. Jekaterina Petukova, Julia Timoshinina kakkosena ja Maria Kurjo-Mifan saksalaispari sitten kotiyleisön edessä. Hakee tietysti Saksa toista kultamitalia tälle päivälle. Siinä näette, että noiden kerrosten välissä muutama metri. Ja siinähän on sitten kahdenlaisia tuomareita tässä kilpailussa. Niitä, jotka arvioivat tuota samanaikaisuutta ja samankaltaisuutta. Ja sitten osa tuomareista teknistä osaamista ja heidän molempien osalta huonoin ja paras putoaa pois. Keskimmäiset arvosanat otetaan mukaan ja sitten se kerrotaan tuolla vaikeusastekertoimella. Ja vaikeusastekerroin kahdessa ensimmäisessä hypyssä siis kaikilla hyppääjillä 2,0. Vaikeammankin hypyn saa hypätä, mutta ei kannata, jos siinä on riskiä, koska kerroin on kaikille hypyille määrätty 2,0 ja kolmelle viimeiselle kierrokselle sitten hypätään vapaavalintaiset hypyt tietysti niin, että noista ryhmistä valitaan aina eri hypyt, mutta siinä näitte ensimmäisen hypän taaksepäin hyppy. Oikein hyvä yhdenaikaisuus ja samanlainen tekniikkakin siinä näytti olevan. Kyllä, ajoitukset ovat kohdallaan, kyllä. Siitä tulee todennäköisesti ihan mukavat pisteet. Yli 50 pistettä voi odottaa tästä, mikä tarkoittaa sitä 8,5 vähintään sinne jäljelle jääviksi pisteeksi. 51,6 ja se on juuri se, mitä he saivat ensimmäisestä hypystään alkukilpailussa ja se on huippupisteet. He johtivat ensimmäisen hypyn jälkeen alkukisaa, nimittäin Petukova, Timo Sinina, niin kuin näette. Ehkä osaatte arvioida, no naisten ikä on niin vaikea arvioida, mutta Timo Sinina vasta 16-vuotias ja Petukova vasta 18-vuotias, eli tässä on tulevaisuuden pari, jos kuka. Euroopan mestaruuksia Timo Sininan äidillä. Svetlana Timo Sininalla 3 kappaletta, joten suvussa kulkee tämä harrastus. Heillä on sisäänpäin hyppy ensimmäisenä hyppynä ja alkukilpailussa tosiaan 48 pistettä siitä ja he olivat näiden kolmen parin jälkeen viimeisenä sen hypyn jälkeen. 51,6 pistettä sai siis Unkarin pari omasta avaushypystään.
Ehkä siinä oli pikkuisen eriaikaisuutta tuossa lähdössä. Väittäisin, että ei isoja virheitä, ei isoja eroja, mutta ehkä sittenkään ei se 50 pisteen raja ihan itsestään selvästi välttämättä. No kyllä jalat tulevat aika lailla hyvin, se on tuo yhdenaikaisuus, samankaltaisuus, samanaikaisuus, se on hyvää. Petukova hyppää ehkä pikkuisen ulospäin, 49,8, eli he saavat 1,8 pistettä enemmän kuin alkukilpailussa, eli parempi alku kuin alkukilpailussa. Ja sitten tuo Saksan pariin Maria Kurjo vasemmalla ja Niipaan. Hekin hyppäävät tuon äsken nähdyn sisäänpäin hypyn ensimmäisellä. Pan on 22-vuotias, Maria Kurjo 25-vuotias. Siinä oli vähän synkrossa, vähän toivomista, eli samanaikaisuus, samankaltaisuus. Ei ollut niin hyvää, väittäisin, että ei missään nimessä pidä tulla ainakaan 50 pistettä tästä. Tämä oli ehkä heikoin näistä kolmesta hypystä, tai ei ehkä, vaan näytti heikoimmalta. Ei tietenkään mikään huono hyppy, koska kyllähän nämä helpot hypyt kaikilla hyvin ovat hallussa, mutta tuo samanaikaisuus ja samankaltaisuus kahdella edellisellä parilla oli parempaa luokkaa. 46,8 pistettä, se on huomattavasti vähemmän kuin alkukilpailussa. Ja kun vielä muistetaan sitten, että alkukilpailun viiden hypyn jälkeen eroa oli vain vähän reilu 2 pistettä ykkösen ja kakkosen välillä, niin tuo tekee tietysti loppukilpailun asetelmista aika mielenkiintoisen. Tässä on sitten Kormos Reisiger toisessa hypyssä ja tämäkin on tietenkin se 2.0 hyppy. Ja tässä, niin kuin näette, nämä hyppääjät hyppäävät noilta eri lavoilta. Äskenhän kaksi muuta paria hyppäsivät niin sanotusti rinnakkain tuolta samalta lavalta. Ulospäin hyppy. Tulossa ja siis edelleen tälläkin kierroksella vain tasan 2 kerrointa, vaikeusaste kerrointa näissä hypyissä. Kyllä. Pikkuisen roiskeinen oli tuo Kormosin veteen tulo, mutta muuten aivan loistava. Eli tuo samanaikaisuus ja samankaltaisuus edelleen ihan erinomaista luokkaa, mutta ei missään tapauksessa tietenkään tule sellaisia pisteitä kuin ensimmäiseltä kierrokselta, koska tässä ulompana olevan hyppääjän veteen tulo epäonnistuu pahemman kerran näin helppoon hyppyyn. 45-60. He saisivat 51 pistettä ensimmäisellä, tai ei ensimmäisellä, vaan alkukilpailussa, joten selkeästi epäonnistuivat tässä toisessa hypyssään. Sitten vasta teini-ikäiset 16- ja 18-vuotiaat Timo Sinina, Petukova hyppäävät ulospäin hypyn, eli siinä on siis tuo puoli volttia, niin kuin sanotaan, mutta hypyksihän näitä kutsutaan, missä ei koko volttia ole, eli ulospäin hyppy. Aika roiskeinen on lähempänä kameraa olevan Timo Sininan veteen tulo. Ei 50 pistettä ole odotettavissa tästäkään hypystä. Aika lähelle mennään toisiaan. Eli täsmälleen sama kuin unkarilaisparilla kahden hypyn jälkeen. Ja sitten sama hyppy kuin äsken, eli ulospäin hyppy myös
Kurjopaan parilla. Hehän olivat avaushypyn jälkeen viimeisimpänä, joten nyt tarvitaan se yli 50 pistettä, jotta he pääsisivät noihin samoihin pisteisiin kuin unkarilais- ja venäläispari. Se on parempi. Nyt vähän kamera hukkasi hyppääjien veteen tulon. Me onneksi näemme sen hidastettuna uudestaan, mutta sellainen maku tuosta jää, että ei se ihan täydellinen hyppy ollut sekään. Eli kyllä tässä varmaan näiden kahden ensimmäisen kierroksen jälkeen ainoaksi 50 pisteen hypyksi jäi se Kormuksen ja Raisigerin ensimmäinen hyppy. Kyllä eriaikaisuutta on sen verran. Ja kyllä se on tuo Kurjon veteen tulo roiskeinen. ...47.4 ja viimeisenä eli kolmantena. Näin on sitten unkarilaispari jo kolmanteen hyppyynsä valmistautumassa. Siinä on sitten jo vapaat kertoimet, eli tässä on 2,8 kertoiminen hyppy taaksepäin 1,5 volttia 2,5 kierteellä. Unkarilaisten hyppysarja on helpoin näistä kolmesta parista. Heillä on pelkkiä 2,8 kertoimisia hyppyjä nämä kolme jäljellä olevaa. Ja se tarkoittaa, että heidän on pakko onnistua. Tuossa näitte, että kierteet kilpailijat tekivät eri suuntiin. Se ei ole sellainen asia, mistä rokotetaan. Niin kuin näette, toinen tekee ulospäin, toinen sisäänpäin ne. Mutta tuo ajoitusongelma siitä jo sitten vähän verotetaan ehdottomasti. Mutta hyvä hyppyhän tämä on. Ehdottomasti hyvä hyppy. Yli 60 pistettä tuolla alkukilpailussa 58,8 saivat, eli yli 3 pistettä enemmän tässä. Niin pitääkin, koska he jäivät alkukilpailussa kolmansiksi eli viimeisiksi. Sitten venäläispari. He hyppäävät eteenpäin 3,5 volttia taittain. Siinä on tasan 3 kerrointa. Siinä on vaaransa tuollaisessa vauhtihypyssä, eli siinä yhtenäisyys, samanaikaisuus, samankaltaisuus, siinä voisi olla ongelmia. Tässä ei ollut ongelmia, tämä oli erinomaisen hyvä hyppy. Ehkäpä kaiken kaikkiaan paras hyppy tähän nähden, mitä, tai tähän mennessä nähdyistä. Toki Kormosi Raisingerin ihan ensimmäinen hyppy oli hyvä. Pikkuisen on samanaikaisuudessa toivomista, mutta sitä ei tuossa elävässä kuvassa ilman hidastusta niin selkeästi nähnyt kuin tuossa 69,3. Tosi hyvä, tosi hyvä. 7 pistettä etua, pikkuisen yli 7 pistettä unkarilaisparia edellä. Entäpä sitten kotiyleisön suosikit Kurjo Paan, jotka ovat vielä kolmantena tässä vaiheessa. Eteenpäin 3,5 volttia. Taittain on heidänkin hyppynsä, eli tasan 3 kerrointa. Sama hyppy siis kuin äsken nähtiin. Oi, oi, nyt tulee epäonnistuminen veteen tulossa Paanilta. Onko paineet sitten vähän kovat? Totta kai ne ovat kovat kotiyleisön edessä ja varsinkin tuon onnistuneen karsintahyppykierroksen jälkeen. Mutta tässä tulee. He saivat 66 pistettä alkukilpailussa ja ei nyt ollut ehkä Kurjonkaan veteen tulo paras mahdollinen, mutta Paanilla siinä oli tosi suuria ongelmia ja 60,3 eli 7, sekin on aika paljon, sekin on aika paljon. No, Satu Pirhonenkin antaa sen 7, vaikka hänen 7:nsa sieltä on yli pyyhittynä. 5,5:kin antoi huonoin, tai yksi tuomari huonoimpana. 2 kierrosta enää jäljellä, 3 hypätty. Ja Kormos Raisinger on 5 pistettä edellä Saksan paria ja 7 pistettä jäljessä Venäjän paria, joka siis johtaa. Kormos Raisinger hyppää nyt ulospäin 2,5 volttia kerien ja edelleen se 2,8 heillä siinä
kerrointa, eli taas joutuvat antamaan pikkuisen kertoimessa tasoitusta. Tämä oli heidän huonoin hyppynsä näistä kolmesta vapaakertoimisesta hypystä alkukilpailussa. Nyt tarvii saada enemmän kuin se 54,6, jonka he alkukisassa tästä saivat. Ulospäin siis 2,5 volttia kerien. Aikunon roiskeinen veteen tulo, edelleen ongelmia Reisigerilla tällä kertaa. Kormos hyppää hyvin, mutta oikealla oleva Reisiger kyllä vähän on löysät nuo voltit ja se kyllä kostautuu ja sieltä ei kyllä pisteitä tule niin paljon kuin he tarvitsisivat. Näin siinä käy, 55-44 pisteen verran vain enemmän kuin alkukilpailussa siinä hypyssä, joka oli heidän huonoimpansa. Nyt on tiukassa tuo kakkossijan pitäminen, se riippuu sitten tämän parin jälkeen tulevasta saksalaisparista. Petukkova Timo Sininalla tuntuu olevan hyvä päivä tänään. He hyppäävät nyt taaksepäin 3,5 volttia kerien. Siinä on 3,3 kerrointa. Se on tämän kilpailun kaikki hypyt mukaan laskien vaikein hyppy. Yksikään muu pari ei 3,3 kertoimista hyppyä hyppää. Aikamoisen ratkaisevan tuntuinen hyppy. Ja se on hyvä. Se on hyvä, kun muistaa vielä kuinka vaikeasta hypystä on kysymys. Veteen tulot ovat hyvät. Jos jostain saa pikkuisen sanottua negatiivista, niin tuo samanaikaisuus, samankaltaisuus ei ole ihan kohdallaan, mutta eipä siinäkään paljon kyllä ole motkotettavaa. Tästä tulee hyvät pisteet. He saivat 66 pistettä tästä alkukilpailussa. Nyt tulee enemmän. 75-24. Nyt alkaa saksalaisten mahdollisuudet huveta entisestään. Siellä oli 8 ja jostain syystä, en tiedä mistä syystä, sitten tuosta teknisestä osaamisesta Hatu Pirhonen 6 pistettä, kun muut antoivat 7, 7 ja 7,5 muut tuomarit. No, se siitä. Kurjopaan. Heidähän pitäisi hyvätä pitkästi yli 80 pistettä päästäkseen kärkeen, se ei ole mahdollista. 2,9 kertoiminen hyppy heillä taaksepäin, 2,5 volttia. Ihan mukava, mutta ottaen huomioon sen, että tämä oli helpohko. Näille kilpailijoille helpohko hyppy. Niin siinä ei nyt ihan hirvittävän isoja pisteitä tule. Mutta menevät todennäköisesti kakkoseksi Kormos Reisigerin edelle. Siinä ovat tulokset. Ja niin kuin näette, niin kyllähän Euroopan mestaruuden kohtalo näyttää ratkenneelta. Nimittäin yksi hyppyhän vähän jäljellä, 5 kilpailuhyppyä naisilla. Mutta hopeasta on taistelua. Siinä ei ole kuin 3,2 pistettä eroa. Toki unkarilaispari sinne nyt viimeiseksi jäi, eli saksalaiset ohittivat heidät. Ja nyt on unkarilaisilla viimeinen hyppy, ja sekin on 2,8 kertoiminen. Nyt pitää onnistua tässä sisäänpäin 2,5 volttia taittaen hypyssä. Tämä oli heidän paras hyppynsä alkukilpailussa. Melkein 65 pistettä, samanlaista tarvitaan nyt. Se on parempi, se on hyvä, tai en tiedä parempi kuin se 65 pistettä, mutta se on parempi kuin heidän edellinen neljännen kierroksen hyppynsä, paljon parempi. Saksalaisilla on omassa hypyssään kerrointa sitten aikanaan 3,2 eli 0,4 enemmän siihen nähden. Tämän täytyikin onnistua ja kyllähän se onnistui, vaikka hidastuksessa katsotaan, niin tuo tietysti tuo
Raisikerin vesipatsas on korkea, mutta olihan se hyvä hyppy. 64-68 ja 279-48 on heidän loppupisteensä. Se on itse asiassa pisteen verran vähemmän kuin he saivat alkukilpailussa, mutta toisaalta Kurjo Paan on mennyt vielä enemmän alle oman alkukilpailutasonsa. Ainoastaan Petukova Timo siinä on nostanut tasoaan näistä kolmesta sitten alkukilpailu. Ja nyt heiltä ei mitään ihmeitä vaadita. Kierrehyppy on tulossa taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittaen. Siinä on 3,2 kerrointa. Totta kai nämä ovat herkkiä nämä pari kilpailut. Siinä ei paljon tarvitse jommankumaan ajoitus mennä toisesta pieleen, niin isojakin pistemenetyksiä voi tulla. Mutta kyllä siinä on Euroopan mestaruushyppy. Tai sinetöisen Euroopan mestaruuden, jokainen hyppyhän siihen tarvittiin, mutta kyllä tässä venäläispari nyt tosiaan vasta 16-vuotias Timo Sinina ja 18-vuotias Petukova ovat tuoreet Euroopan mestarit. Ei uskalla mitään muuta, tai sen uskaltaa jo sanoa, sanotaanko niin. Sen verran upea on tämä hyppy. Oi oi, yli 70 pistettä ja 314,70, eli 11 pistettä, yli 11 pistettä enemmän viidellä hypyllä kuin alkukilpailussa. Ja kun he alkukilpailussakin olivat saksalaisten takana vain pari pistettä, niin tämähän tulee olemaan ylivoimainen voitto. Nimittäin Kurjo ja Paan ovat kyllä takerrelleet. Nyt kysytään sitten sitä, että ovatko he kakkosia vai kolmosia. Tarvitsevat 61,5 pistettä, jotta menisivät kakkosiksi. Ja kerrointa on tosiaan 3,2 tässä kierrehypyssä. Se on siis taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittain. Viimeinen hyppy tässä kilpailussa. Hopeaa tarjolla, jos onnistuu. Kyllä kai se on tarpeeksi. Missään tapauksessa se ei ollut mikään huippuhyppy, mutta onhan se sellainen hyppy 3,2 kertoimella, että kyllä sillä hopeaa otetaan. Kulta meni jo, se on selvää. Vähän eri aikaan sieltä tullaan veteen, mutta se on sitten niin häviävän pieni hetki, jonka Paan tulee myöhemmin, että siitä ei hirveästi rokoteta. 72 pistettä komeasti. 290 pistettä, eli aikamoisen isot erot sitten tässä loppukilpailussa kaikkien sijojen välille saatiin, koska yli 24 pistettä on venäläisparin voittomarginaali. Ja sitten saksalaisparikin 11 pistettä lähes, vähän yli 10 pistettä edellä unkarilaisparia. Mutta siinä mielessä hyvin palkitseva kilpailu, kun kolme paria vain oli Euroopan mestaruusfinaalissa, että kaikki saavat mitalin. Petukova Timo Sinina. Komeat 314,70. Huikea parannus alkukilpailuun ja ylivoimainen Euroopan mestaruus. Teini-ikäiset, nuoret, venäläiset ovat Euroopan mestareita. Näin on siis tämän päivän kilpailut uimahypyssä kilpailtu, mutta ei suinkaan Euroopan mestaruus uineissa. Uintia alkaa 18.45 Suomen aikaa. Luvassa monta mielenkiintoista kilpailua. Tommi Rundgren, Jani Sievinen johdattelevat teidät uinnin ihmeelliseen maailmaan siitä 18.45 alkaen. Henri Järvinen kiittää tämän päivän seurasta uimahyppyjen osalta. Huomenna palataan asiaan kello 15.